Hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Minä olen rakentanut tämän esityksen pitkälti nyt Maple 15 ympäri. Ja tässä kun puhutaan kertaluontoisesta palvelutarpeen arvioinnista, niin en lähde kovin syvälle tässä ajassa pohtimaan sitä, että mitä se Maple tai mitä se palvelutarpeen arviointi RAI-arviointina tarkoittaa. Mä yritän nostaa esille vähän eri näkökulmista, mitä Maple 15 tarkoittaa. Se, että palvelutarpeen arviointihan on kokonaisvaltainen kokonaisuus, jolloin nyt kun tämä fokus on tässä Maple 15, niin ei tarkoita missään muotoa sitä, että se on se ainut työväline, mitä käytetään hyödyksi. Mutta tämä on yksi sellainen työväline, jota monesta näkökulmasta kannattaa myös vielä jatkojalostaa. Se, että mitä palvelutarpeen arviointi yleensä on. Puhun tässä esityksessä, käytän käsitettä palvelutarpeen arviointi ja palveluohjaus. Ja toisaalta, miksi olen valinnut palveluohjauksen enkä asiakasohjauksen käsitteenä, liittyy siihen, että käytetään siellä omalla alueella tätä palveluohjauskäsitettä myös. Se, että on näissä RAI-ympyröissä tehnyt työtä oikeastaan siitä asti, kun RAI on tullut Suomen maahan. Ja on ollut myös kehittämässä erilaisissa hankkeissa tätä palvelutarpeen arviointia ja nimenomaan Maple-näkökulmasta. Ja meillä on tuolla Pietarsaaren alueella, joka kuuluu Pohjanmaan maakuntaan, niin meillä on myös tämä Kaapo-ajatus ja Kaapoa koskeva kärkihankehakemus menossa. Joten jos siihen rahoitusta saadaan, niin me ollaan myös kehittämässä sitten maakunnallista kaapomallia. Pietarsaaren alue on pohjoispäässä, Vaasa ympäristöineen on siinä keskellä, ja sitten meillä on kuntayhtymä, useampi pienempi kunta sitten etelässä. Se, että palveluohjausta kaapomallin pohjalta on Pietarsaaren alueella kehitetty pisimpään Pohjanmaalla. Joten meillä on vähän erilaisia haasteita lähteä kokonaisuutta miettimään. Ja se, mitä tässä esityksessä myös vähän tarkastelen, mä keskityn siihen hoitajan, palveluohjaajan, asiakkaan väliseen vuorovaikutukseen ja arviointiin. Mutta täytyy muistaa se, mitä tänä päivänä on jo esille tullut, että tämä palvelutarpeen arviointi on laajempi kokonaisuus. Siihen liittyy myös organisaatiot ja siihen liittyy myös maakunnat ja siihen liittyy oikeastaan koko Suomi ja Suomen kustannusvaikuttavuus myös, jos lähdetään sille tasolle. Siitä lähtökohdasta en tätä tarkastele. Mutta jos lähdetään siitä, että mitä se palvelutarpeen arviointi sitten on, se on iäkkään ihmisen kokonaisvaltaista arviointia. Se ei ole vain mittaamista, vaan se on pitkälti myös vuorovaikutusta. Se on kohtaamista. Ja toisaalta se on myös sitä, miten ikääntynyt ja hänen verkosto kokee, että häntä kuunnellaan ja myös luottamusta järjestelmään. Joten se ei ole vain Maple 15, vaan se on paljon, paljon muuta. Maple 15 on työväline, jonka kautta voidaan sitä kokonaisuutta arvioida. Sitten siinä on myös tärkeää se, että pelkästään ikääntynyt ihminen, jos hänellä on se toimintaverkosto, että myös se verkosto on mukana. Sitten keskeistä on se, että siihen on ihan selkeästi vastuutyöntekijä, palveluohjaaja, palveluohjauksen tiimi. Ja se, mikä siinä on keskeistä, on monialaisuus, moniammatillisuus. Ja tässä Hämeenlinnan mallissa nostettiin esille, että haastavat asiakkaat ohjautuu sosiaalityöntekijöille. Mun mielestä se haaste on se, että miten ne haastavat haasteet saadaan esille moniammatillisesti. Se on erittäin keskeistä. Ja sitten se toinen on se asiakkaan osallistuminen, mikä tässä Hämeenlinnan mallissa näkyy tosi hyvin. Ja sitten on siinä, että arvioidaan luotettavia mittareita käyttäen. Joten tämä on tämä mun esitys keskittyy tämän Maplen ympärille ja sen pohdintaan. Ja sitten myös se, että
palvelutarpeen arviointi on kertaluontoinen. Miten seurataan niitä tuloksia? Miten saadaan ne ihmiset haaviin, jolla on ne haastavat tarpeet? Miten ohjataan tarkoituksenmukaisesti? Ja miten seurataan, miten onnistuttiin? Missä epäonnistuttiin? Mitä voidaan oppia? Ja miten voidaan kehittyä? Pietarsaaren alue on 4 kunnan yhteistoiminta-aluetta. Väestöpohja on 43 000, joten sillä alueella on melko helppoa myös seurata sitä, että missä epäonnistuttiin. Sen näkee päivystyskäyntien määrässä ja sen näkee turvattomien ikääntyneiden päivystyskäyntien määrässä. Melko äkkiä. Meillä on myös tässä teen työtä, tutkimustyötä ja THL:n porukan kanssa meillä on tällainen palvelutarpeen arviointiin ja MAPLEen liittyvä selvitys, josta se selvitystyö ei ole vielä julkaistu, mutta on ottanut esimerkiksi tämän kuvan ja lisännyt tähän nyt tämän RAI-arvioinnin ja MAPLE 15 tähän luentoa varten, jotta pystytte hahmottamaan, että mitä mä tällä MAPLE 15 tarkoitan. Myöhemmin kerron vähän, mitä se MAPLE, mistä se tulee ja mitä se sisältää. Palvelutarpeen arviointi, sosiaalihuoltolaki antaa melko hyvän semmoisen kuvan, ja sosiaalihuoltolaista on tämä sovellettu kuva kehitetty. Jos mietitään tätä palvelutarpeen arviointia ja palveluohjausta, että mikä on mitäkin ja miten prosessi menee, niin tämä on kovin yksinkertaistettu. Ja jos ajatellaan palvelutarpeen arviointia, yleensä joku ottaa yhteyttä johonkin. Ja palveluohjaaja monesti otetaan sitten yhteyttä. Ja Pietarsaaren alueella on myös sellainen palveluohjauksen tiimi, johon omainen ottaa yhteyttä, asiakas itse voi ottaa yhteyttä, sairaalasta voidaan ottaa yhteyttä ja niin poispäin. Jolloin on yhteydenotto ja sitten sen pohjalta palvelutarpeen arviointi lähtee liikkeelle. En lähde tässä kovin kevyttasoisiin palveluihin, koska sittenhän lähdetään myös keskustelemaan, että miten ne elektroniset tietojärjestelmät vastaa sellaiseen tiedon tarpeeseen, missä ei välttämättä tarvitse vielä henkilöön ottaa yhteyttä. Mutta Pietarsaaressa, jos katsotaan niitä yhteydenottoja, on yleensä kyse siitä, että on jo melko monenlaisia ongelmia, ja silloin monesti siitä seuraa kotikäynti. Ja sitten jos katsotaan tätä sosiaalihuoltolakia, niin mitä tämä palvelutarpeen arviointi sitten tulisi sisältää, tai mitä elementtiä, niin siellä puhutaan kokonaisvaltaisesta selvittämisestä, yhteenvedosta tilanteesta, johtopäätöksistä, asiakkuuden edellytyksistä, henkilö- ja asiakkaan mielipide, läheisten mielipide ja vastuutyöntekijän tarve. Sosiaalihuoltolaki ilmaisee myös sen, että tarvittaessa pyyntö terveydenhuoltohenkilöstölle osallistumisesta arviointiin. Pietarsaaren alueella meidän mielestä tämä on kovin haasteellista, jos se on näin. Ja sen takia me ollaan perustettu tällainen sote-tiimi, joka käy keskustelua keskenään. Koska tässä on myös todettu, että voi olla jotain sellaisia asioita, jotka liittyy terveyteen tai sairauteen, jotka voi jäädä huomioimatta, jos ei ole sitä vuoropuhelua tiiviistä tässä. Ja silloin tässä, jos katsotaan tässä vaiheessa, niin iso nuoli on RAI-arviointi. Se, että MAPLE-mittari tunnusluku saadaan kotihoidon RAI-järjestelmästä, mutta myös RAI-screeneristä. Pietarsaaren alueella käytetään RAI-screeneriä tässä palvelutarpeen arvioinnissa. Osaltaan sen takia, että se on lyhyempi. Se vaatii vielä sellaista hiomista, jotta se olisi ihan tarkoituksenmukainen, mutta se lyhyys ehkä tekee sen, että sitä mieluummin käytetään tässä kuin kotihoidon versiota. Mutta tässä meillä on haasteita RAI kansallisessa kehittämisessä, että saadaan sellainen vielä toimivampi työväline. No sitten kun se RAI-arviointi on tehty ja jos keskitytään MAPLEen, niin sieltä sitten saadaan nämä MAPLE-luokat. Ja te olette kaikki RAI-käyttäjiä, kun te täällä olette, niin
te tiedätte, että sieltä ohjelmistosta sitten löytyy sellainen maple, viisluokkainen, joka kertoo siitä, että onko vähäistä tarvetta tai paljon tarvetta. Ja tämä maple 15 on tästä sellainen yksilöidympi versio, mutta siitä vähän myöhemmin. Ja tässä nyt, jos vielä tätä sosiaalihuoltolakia katsotaan, sitten jos päädytään siihen, että tarvitaan palveluja, niin silloin on kyse erityyppisistä palveluista. Onko pitkäaikaista, onko tilapäistä tai jatkuvaa ja niin poispäin. Ja silloin myös pitää olla suunnitelma asioista. Mutta sitten yksi vaihtoehtohan on myös se, että ei täytä palvelun kriteerejä. Ja silloinhan keskeistä on, miten ohjataan, miten seurataan ja miten tuetaan ihmistä, joka ei sitten täytä silti niitä palvelutarpeen arvioinnin pohjalta niitä kriteerejä, että olisi niin kuin palvelun piirissä. Tämä on myös siitä meidän raportista. Ja tässä nyt on vähän niin kuin tätä Oulu Screener-arviointimenetelmän arviointityyppejä. Siinä screenerissä on erilaisia tyyppejä. Tästä nyt on nostettu esille näitä ehkä eniten käytettyjä palvelutarpeen arviointityyppejä, jolloin on tämä lakisääteinen sosiaalipalveluiden tarpeen arviointi, muu sosiaalipalveluiden tarpeen arviointi, omaishoidon tuen arvioinnissa käytettävä ja sitten jos miettii sitä tehostettua palveluasumista tai laitoshoitoa, jolloin ne on ne arviointityypit. Ja sitten tämä Oulu Screener on lyhennetty versio siitä kotihoidon RAIsta. Ja tähän on myös vähän epäjärjestyksessä koottu tiettyjen teemojen alle siinä lomakkeessa. Nämä ei näin loogisesti mene, mutta on koottu tähän, että mitä ne on ne teemat, jonka kautta sitä toimintakykyä arvioidaan. Jolloin toimintakykyyn liittyy pitkästi kognitio, fyysinen suoriutuminen, syömiseen liittyvät asiat, iho ja sosiaalinen toiminta. Sitten elinympäristöön, siellä arvioidaan kotiympäristöä ja sen vaarallisuutta. Tukiverkostossa selvitetään omaisten ja läheisten muodostamaa tukijärjestelmää. Ja sitten arvioidaan myös sairautta ja terveydentilaa ja siinä myös asiakkaan oma kokema terveydentila, mikä on erittäin tärkeä. Sitten lääkityksiin liittyvät, palvelujen käyttöön liittyvät. Ja sitten onko tapahtunut muutoksia toimintakyvyssä ja sitten miten asiakas on osallistunut. Ja tuossa lyhyesti en lähde selvittämään näitä RAI-lyhenteitä. Teistä varmaan moni nämä osaa, CPS, ADL ja IADL. Mutta se idea tässä kuvassa on se, että sieltä kun se arviointi tehdään, sieltä myös sitten seuraa tiettyjä mittariarvoja. Ja niin kuin mä koko ajan painotan, että pelkkä MAPLE 15 tai MAPLEn tarkastelu on liian suppea. Et kun tehdään RAI-arviointi, saadaan kokonaisvaltaisesti tietoa asiakkaasta, jolloin kaikella on merkityksensä. Mutta jos lähdetään niin kuin miettimään sitä palvelutarvetta, niin se MAPLE 15 on sellainen hyvä työväline, jota kehittämällä me saadaan ehkä paremmin esille se tarve. No sitten jos katsotaan, tässä on vähän erilaisia asiakkaita, joku on iloisia ja joku ei ole minkäänlaisia mielipiteitä asioista ja joku on tyytymättömiä tilanteeseensa, jolloin meillä on palvelutarpeen arvioinnissa erilaisia ihmisiä, joilla on erilaiset elämäntilanteet, joilla on erilaiset sosiaaliset verkostot ja niin poispäin. Ja tässä ihan pääteemoittain, että mitä se MAPLE sitten mittaa. Te, jotka olette MAPLEa käyttänyt, niin siellä ohjelmistossa, jos katsotte niitä mittarikuvauksia, niin on semmoinen pyramiidin muotoinen kuva. En sitä tähän ottanut, joka lähtee siitä, että siinä on niin kuin kaksi sellaista keskeistä linjaa. On ADL-toimintakyky ja sitten on tämä kognitioon liittyvät jutut. Ja se oli pitkälti, mitä Sari tässä aikaisemmin myös esitti sitä, että hyvä kognitio ja hyvä ADL ja niin poispäin.
MAPLEissa mennään ehkä erilaisiin kombinaatioihin, mutta se on keskeistä muistaa aina, että sillä kognitiolla on tärkeä merkitys ja sitten fyysisellä suoriutumisella on tärkeä merkitys. Jos ajatellaan, että ihminen asuu kotona, niin sillä on suuri merkitys hänelle ja verkostolle, pääseekö hän ulos vai ei, pystyykö hän liikkumaan vai ei. Toinen erittäin keskeinen tekijä on myös sitten se, että miten se muisti ja päätöksenteko pelaa. Jos pääsee liikkumaan eikä muista missä on, niin on monenlaisia hengenvaarallisia tilanteita. Mutta toisaalta, jos ei pääse liikkumaan, mutta muista ja tietää, että jos hoitaja tulee vaikka puolen tunnin päästä ja pystyy sen ymmärtämään tai pystyy soittamaan apua ja niin poispäin, niin silläkin on merkitystä. Meillä nämä kolme ihmistä, joiden kuvat nyt tässä on, niin he ovat erilaisia. Ja palvelutarpeen arvioinnissa on erittäin keskeistä myös muistaa se, että me ollaan erilaisia ihmisiä, meillä on erilaisia ongelmia, meillä on erilaisia vahvuuksia, joita voidaan yhdistää ja sillä tukea sitä selviytymistä. Ja MAPLE on yksi tällainen menetelmä, jonka avulla se helpottaa sitä palveluohjaajaa tässä selvitystyössä. Jolloin tässä on nämä pääteemat, mitä on nämä MAPLEn muuttujat ja miten niitä on yhdistetty. No sitten, miksi tämä MAPLE 5? Tämä MAPLE 15 on tullut ehkä tässä myöhemmin kuvioihin. Että miksi tämä MAPLE 5 ei riitä? No tämä MAPLE 5 on 5-luokkainen ja se kuvaa asiakkaan tarvetta. Jos tehdään palvelutarpeen arvioinnissa arviointi RAI pohjalta asiakkaalle ja saadaan vastaus vähäinen palvelutarve 1. Tämä MAPLE 1 ei ole alaluokiteltu MAPLE 15, vaan siinä myös silloin on tämä sama vähäinen palvelutarve. Sieltä ohjelmasta klikkaamalla te näette aina sitten asiakaskohtaisesti, että mistä nämä tulee. Ihan sama on tämä lievä palvelun tarve, sekään ei ole luokiteltu. Mutta sitten jos katsoo näitä 3, 4 ja 5, niin näissä onkin jo näitä alaluokkia. Ja jos ajatellaan, että Alma tulee palvelutarpeen arviointiin ja MAPLE 5 kertoo, että hänellä on kohtalainen palvelutarve. Te näette sieltä, tai palveluohjaaja näkee sieltä sitten, että mistä se kohtalainen palvelutarve tulee. Mutta sitten jos katsotaan MAPLE 15, niin voidaan nähdä, että asiakkaat ryhmittäytyy 3 eri kategoriaan. Arkitoiminnan ongelmia, arkitoiminnan ympäristöön tai lääkitykseen liittyviä ongelmia, tai sitten fyysisen toimintakyvyn heikentyminen ja lievät kognition ongelmat. Nämä asiakkaat eivät ole samanlaisia. Heillä on erilaisia tarpeita. Ja nyt esimerkiksi Pietarsaaren alueella me ollaan katsottu näitä alaluokkia. Ja täältä nousee tietynlaisia ryhmittelyjä, jonka avulla palveluohjaaja kykenee jo vähän ennakoimaan, että tämän tyyppinen asiakas, joka esimerkiksi on saa-arvo MAPLE 33, fyysisen toimintakyvyn heikentyminen ja lievät kognition ongelmat, mistä hän hyötyy, minkälaisia interventioita hänelle kannattaa tehdä. Ja myös me katsotaan tätä meidän pientä tutkimushanketta, niin me voidaan myös nähdä siitä, että tietynlaiset MAPLE 15 ryhmät ohjautuu puolen vuoden päästä vähän tietynlaisiin palvelutarpeisiin tai palveluyksiköihin, jolloin me myös nähdään niitä profiileja jo nyt, että tietyn tyyppiset asiakkaat, heillä on riski ohjautua laitokseen. Ja tietyn tyyppiset asiakkaat, heillä on omaishoidon tuki. Ja me nähdään myös ihan konkreettisesti Pietarsaaren alueella, että tietyn tyyppiset ohjautuu sekä kotihoitoon että omaishoidon tukeen. Ja silloin se herää se kysymys, he ovat melko suuren palvelutarpeen asiakkaita, miten hyvin me kotihoidossa tuetaan omaishoitajan jaksamista, jotta tämä pariskunta tai porukka pystyy pitempään asumaan kotona. Ja siihen mä näen, että tässä MAPLE 15 on omat semmoiset voimavarat, mitä voi käyttää.
tässä ihan tästä meidän pienestä tutkimusaineistosta, missä on poimittu kaikki RAI-arvioinnin tehdyt nämä palvelutarpeen arviointiin liittyvät keväällä 2014, jolloin meillä on ollut aineistona semmoinen 1744 siinä kokonaisuudessa. Ja siinä me ollaan katsottu, että mihin MAPLE-luokkiin nämä asiakkaat ovat ryhmittäytyneet. Ja sitten siitä on katsottu tässä, mikä mulla on tässä vasemmalla puolella. Te näette nämä kaikki MAPLE-luokat. Että jos katsoo, että kuinka mitä asiakkaita on eniten tässä aineistossa, missä on tehty palvelutarpeen arviointi. Syksyllä on katsottu, missä nämä asiakkaat on käyttämällä esimerkiksi Hilmoa ja kotihoidon seurantaa. Jolloin MAPLE 4 on melko iso määrä tästä aineistosta. Sitten MAPLE 5 on myös melko suuri määrä. Ja sitten MAPLE 1 on myös melko suuri määrä. MAPLE 2 on vähiten. Mutta sitten nämä prosenttiluvut tässä kertoo siitä, että kuinka moni esimerkiksi MAPLE 1 näistä 253 on ovat syksyllä kotihoidossa, siis puolen vuoden päästä. Jolloin jos katsoo sitä, että MAPLE 2, vaikka heitä nyt vähemmän tässä on, niin 17% on syksyllä kotihoidossa. Mutta sitten jos katsoo tätä oikeanpuoleista osaa ja katsoo esimerkiksi MAPLE 3, niistä 13%, jotka on syksyllä ollut kotihoidossa, niin mitä he ovat? Heillä on arkitoiminnan ongelmia tai heillä on arkitoiminnan ympäristöön tai lääkitykseen liittyviä ongelmia. Ja sitten jos katsotaan tätä suurinta ryhmää MAPLE 4, niin 14% tästä 640 ohjautui kotihoitoon ja heissä nämä pääluokat on nämä MAPLE 41. Heillä on päivittäiseen päätöksentekoon liittyviä ongelmia, mutta ei käytösäiriöitä. Ja MAPLE 43 kuvaa, että on kognition keskivaikea alenema, mutta pystyy liikkumaan. No tässä meillä on nyt taas 3 ihmistä. Ja mulla on tämä MAPLE-käsikirja tässä mukana, ja mä ajattelin sitä näin, että me vähän katsotaan, että minkälaisia henkilöitä nämä ihmiset tässä on. Se, että palveluohjaajan tehtävähän ei ole kyllä sanoa ihmiselle, että sä oot MAPLE 31, sä oot tollainen, koska silloin me ollaan kyllä jo pitkästi jossakin muualla kuin tarkoituksenmukaisessa vuorovaikutuksessa, vaan tämä MAPLE 31 antaa semmoista tukea sille palveluohjaajalle, että mikä tämä on. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että palveluohjaajalla on peräkkäisinä nämä asiakkaat. Ensimmäinen asiakas on MAPLE 31 ja toinen on MAPLE 33 ja sitten kolmas on MAPLE 45. Niin minkälaista palvelua he tarvitsevat? Kun mä sanoin, että tämä on kovin yksinkertaistettu, emme voi vain MAPLEsta lähteä miettimään, vaan silloin tullaan siihen, että on myös verkostot ja muut. Mutta jos katsotaan, että minkälainen henkilö tämä MAPLE 31 on. ADL on hyvä, CPS on siinä ihan yhden paikkeilla. Voi olla lähimuistamisen ongelma tai jotain muuta, mutta ei kovin suurta kognition ongelmaa. Lääkityksen kanssa ei ole ongelmia. Kotiympäristö on turvallinen. Sitten tässä MAPLEssa on tällainen geriatric screener, joka kuvaa, että kuinka hyvin esimerkiksi joitakin ADL-toimintoja onnistuu tekemään. Mutta se reagoi melko äkkiä siihen, jos päätöksentekokyky on huonontunut. Jolloin jos leikitään sitä, että tämä asiakas on sellainen, että hänellä on hyvä ADL, kogniitio on pikkasen alempi, tai sanotaanko CPS on 1, ja 0 on semmoinen normaali taso, jolloin mutta geriatric screener kertoo, että kognitio on heikentynyt verrattuna aikaisempaan. Ei ole lääkitykseen liittyviä ongelmia, kotiympäristö on turvallinen, mutta on paljon vaikeuksia aterioiden valmistamisessa. Niin miten hänet kohdataan? Miten hänen tarpeisiin vastataan? Ja minkälaisilla menetelmillä? Mutta MAPLE kuvaa lyhyesti sanottuna näin.
No sitten tämä toinen, jolla on MAPLE 33. ADL on heikentynyt. Esimerkiksi liikkuminen kotona on heikentynyt. Kognition on heikentynyt. Hän on muutakin kuin lähimuistamisen ongelmia. Mutta hänellä ei ole käytöshäiriöitä. Ja vaikka hän on ADL heikentynyt, hän ei ole kaatunut. Minkälaista palvelua hän tarvii? Miten häntä kohdataan? Sitten tämä kolmas, MAPLE 45. Hänelläkin on ADL heikentynyt. Hänelläkään ei ole käytösoireita, mutta kognitio on keskivaikeasti heikentynyt. Hänellä on jo ongelmia tehdä relevantteja päätöksiä, eikä hän ole myöskään kaatunut. Tässä mä en lähde miettimään, minkälaista palvelua nämä kolme ihmistä tarvitsee, mutta mä haluan nostaa teille teidän ajatuksissa, että tämä on MAPLEn kautta kuvattu kolme erilaista henkilöä. Sitten ihan lyhyesti. Jos katsotaan palveluohjauksen haasteita tästä, mitä edellisessä sanoin, niin tämä MAPLE 45 on sellainen, joka on kovin haasteellinen MAPLE-ryhmä. Ja se lähtee siitä, että jos katsotaan tätä aineistoa, niin nämä ihmiset ohjautuu vähän erilaisten palvelujen piiriin. Ja silloin tullaan siihen, että yksi haaste on se, miten kokonaisuus koordinoidaan. Ja tässä, jos ajatellaan näitä palveluohjauksen haasteita, niin tässä tulee nimenomaan tämä kokonaisuus. Ja onko se arkiselviytyminen optimaalista? Hyötyykö asiakas jostakin harjoitteluohjelmasta vielä? Jos on omainen on todennäköisesti melko väsynyt, miten hän saa sen tuen? Ja sitten tämä kotihoidon koordinoiva rooli. Ja sitten myös jossakin tilanteissa on sellaisia tilanteita, että asiakas ei pysty asumaan kotona. Ja silloin tämä ympärivuorokautinen hoito on se ainut mahdollinen. Joten jos ajatellaan, että mitä MAPLEsta saadaan irti palveluohjauksessa, niin jos puhutaan siitä, että tarvitaan työväline, joka auttaa asiakkaan tarpeisiin vastaamista, niin kehittämällä edelleenkin MAPLEa me saadaan siitä sellainen. Ja sitten se myös auttaa siinä palvelujen ennakoinnissa, että mikä on todennäköistä. Sitten johtajille. Palveluohjaajilla on johtajia, kotihoidossa on johtajia, palveluasumisessa on johtajia, jolloin MAPLEn kautta pystytään myös tarkastelemaan, että onko se palveluohjaus kokonaisuutena tarkoituksenmukaista. Ja myös me pystytään katsoa niitä resursseja siitä näkökulmasta. Ja sitten se yksi mielenkiintoinen nyt, kun on kärkihankehakemukset menossa, on sote ja puhutaan maakunnista. Niin mitkä ne on ne työvälineet maakuntatasolla, millä pystytään katsomaan, että asiakkaat on luottavaisin mielin, asiakkailla on turvallista olla ja asiakkaat ohjautuvat tarkoituksenmukaisesti koko maakunnassa kustannusvaikuttavasti. Siinä meillä työmaata on. Kiitos. Kiitos valaisevasta esityksestä. Vielä on yksi kysymys, ainakin voi ottaa. Ole hyvä. Kirsi Valkeapaa taas tässä. Kotihoito on varmaan niin kuin yhteiskunnallinen välttämättömyys ja suurelle osalle niin kuin paras. Mietin vaan sitä, että on ollut sekä töissä semmoisessa työssä, että on nähnyt samantyyppisiä asiakkaita kotona, mitä nyt hoidon ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja tässäkin onneksi sanottiin, että joskus se on ainoa mahdollisuus, mutta aikaisemmin puhuttiin, että laitoshoito on uhka tai riski. Ja se, missä niin kuin mä näen molemmilta puolin niin kuin vaihe, missä mä näen paljon pahoinvointia, on se, kun usein se päätös ympärivuorokautisesta hoidosta tehdään vasta, kun tilanne on kriisiytynyt ja ollut kriisissä jo pitkään sekä kotihoidon että omaisten kannalta. Että onko siihen vaiheeseen niin kuin näissä palveluohjauksissa jotakin viisautta, että miten sitä saisi lyhennettyä, ettei ole kaluttu kotihoitoa eikä omaisia ihan loppuun?
No mun mielestä tämä edellyttää vielä tätä MAPLE 15 työstämistä, koska meidän pitää siihen yhdistää myös sitten ne interventiot. Mutta jo sitä, mitä tuota tässä vaiheessa, ainakin minä näen, kun mä teen myös töitä melko lähellä sitä konkretiaa, on se, että tuossa meillä olisi siinä ennakoinnissa, meillä olisi tekemistä, ja MAPLEn kautta me pystyttäisiin niin kuin näkemään, että todennäköistä on, että jos kuuluu tähän MAPLE-luokkaan, jos ei tunnisteta näitä riskejä nyt, niin se johtaa puolen vuoden päästä siihen, että on tosi väsynyt omainen tai jotain tämän tyyppistä. Mutta sitä en uskalla tänä päivänä suoraan sanoa, että näin on. Mutta mä näen, että meidän pitää tämä kehittää, ja mä näen myös tässä mahdollisuuksia. Kiitos vastauksesta. Varmaan tärkeä kehittämiskohde. Olisiko vielä nopea kysymys, jos tulee? Ennen kuin päästetään Matti vielä irti ennen lounasta. Kiitos, Pia. Kiitos.